paikallinen nyt! Hurraa! Nyt otetaan uudelleen, kun minä vähän varastan. Kyllä. Valmiina, paikallinen nyt! No kolmas kerta todetaan. Valmiina, paikallinen nyt! Mut tää nyt näyttää melkein vajaa viikko. No, aina paranee. Mutta ei nyt 4. kertaa enää. Mitä se näytti, sano mulle. 4,75. Paljon? 4 sekuntia 75. Ei, kun se on täytynyt olla. Se täytyy. Ai. Vajaa 5 sekuntia. Oliko se vajaa 5? Oli. 4,75. Oi kuule. Sittenhän minä rupein nuotumaan. No eikö se joku opettanut sen psalmin sanalta, että kun Herra hoitaa sen ei itse rupea halajamistaan tyydyttämään, Niin, vaan Herra tyydyttää, niin tulee uusi nuoruus. Kyllä. Joku se opetti tässä muutaman kerran Joo, sinne. kyllä, niin on. Se on se 5. säkeistö siinä psalmissa 103. Joka täyttää sinne halajamisen ja tyydytyksen niin, että sen nuoruutesi uudistuu. Olipa tämä erikoinen ilta. Tämmöistä ei nyt ole ennen ollut lehtoa, vaikka se 30 vuotta. Mutta nyt kuule, kukas teistä lähtee luoksemaan se sama? Lassi, tiedän! Ei kun pitää se joku järjestys olla. Kato, kyllähän sinä voit nyt kato ikäjärjestyksessäkin jos mennään, niin eikö se sinulle vähän kuulostava? Mitenkä ois kuule? No niin, kyllä. Minullehan tämä ois seuraava. Mutta sinä juokset. Se menee 3 sekuntia, niin. Kyllähän se menee nuorella. Mutta kuota, 4,75. Voi hyvä aika. Samsu ennätys. Jokuhan se pitäisi panna lehteen. Paikoillenne valmi. Ei, kun sieltä huuvetaan. Paikoillenne valmiina nyt! Lähtikö se käyntiin muuten siitä keskeltä? Katohan nyt. Ei ole lähtenyt. Ei ole lähtenyt. Katsotaanpas. Ei Tämä lähde keskeltä. Niin, se pitää tuosta. Joo. Otetaanpa uusi. Tässä on pieni varastus alkuun. Rataa tyhjäksi. Paikoilleen. Valmiina. Nyt! Kolme 15. Kuka se aika ihmisistä? Lassi, tiedän. Oi. Sillä on pitkät jalat. Tuolta saattaa vaikka housut tuolta. Tuolla on minä olen rauhoitus. Paikoillanne valmiit, hep! Oi. Se oli 3 sekuntia 24. Ei voi olla väärin, otit ajan. Tässä taitaa koko talon vilttiintyvän nyt tämän päivän harjoitteluun.
Olisikohan tästä oikein perinnejuoksu? Pitäisi joka vuosi kertoa. Niin. Vaikka kuinka paljon vanhetaan. Syyspäivillä ainakin ja ehkä kevätpäivillä. No, Lauantai-iltana jos päivän ei ole perinnejuoksu. jouluaatossa jo. No niin, kyllä. Ohjelmassa päivän perinnejuoksu. Ja lisää kilpailijoita. Mikähän se on?